syöty erkyyttin. Onpa ne ovi kiinni, ettei kylmä tule. Tää eka toittasi on varmaan johonkin Itolskilippailun menossa, kun tuommoinen myssy on päässä. Mistä siellä kotoisin on? Ylitorniolta. Ylitorniolta? Se on jännä kuule poka hemmonen homma, kun minä kerran mietin, että jos on Ylitorniolta, niin nyt sanovahan siellä, että Ylitorniolta. Mutta että jos siellä on Torniosta, niin nyt sanovahan, että Torniosta. Minä asun Torniossa taikka Ylitorniolla, niin minä en että onhan se semmonen ero tietenkin, että oleks siellä kusessa vai kusella. Niin, siitä se tuli. No. Mihin sä oot menossa? Ihan sama. Ja vaikka Afrikkaa. Afrikan? Olen minä käynyt sielläkin monesti. Mulla on tuota tuttuja. Tiedätkö sinä tämmösen kuin Tartsani? Joo, sinä oot nähnyt telekkaarissa semmonen. Joo, se on tuota serkkupoika. Joo, se tuota niin, se alunperin sukunimi se Tartsani. Että se on tuon Tartsanin Mailan ja Veikon poika, vanhin poika. Joo. Se opetti mullekin sen karja sun kerran. Mutta en mie oo tohtinut enää, kun mie kerran menin Äkählonpolon osuuspankkiin ja ne tiskillä karjasin, niin ne tytöt nosti heti käjet pystyyn ja antoi kaikki rahat mulle. Niin mie ottaa leikkiä se vain oli, että mie saanut syytettä siitä kuitenkaan sitten. Se taitaa olla ihan kiva työ. Moi. Kyllä. Nää oven pielessä tulee kylyyn. Istu vain mukavammin kuule. Et siihen tupakkia kuitenkaan polta. En miekkään, miehän nielin. Nielin lopussa jo niin kova polttaa, että me palaavia tupakota nieleskeli ennen kuin sai kunnon savut. Lähemme tuonne hotelliin, motelliin kuule. Kahaakin. Mennään vaan. Mennään vaikka. Mie tarii.